Mennät metsään! Hipaaay! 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 Kävipä peikkomainen flaks! Tähden paikka on huipulla, vai? Ei muuta kuin mäkeä vaan! On viritetty. No onneton. Tee valintasi. Hugo rakas. Oma sankarini. Voi Hugo parka! Wow, tasan oli himeä korvapuust. Voisiko joku ystävällisesti laskea minut täältä alas? Jippii, turva vielä toimii. Nyt on mieli matala. Wow, mikä puto!
taajainen keinu! Vielä me nähdään, senkin lepakko!